No niin, eli täällä oltais taas me pelailemassa. Ei ole varmaan mikään kovin iso yllätys, että me pelataan Minion Russia. No mehän siis ollaan vasta aloitettu, niin kuin mä entisessä videossa jo sanoin. Joten joo, mä toistan sitä samaa mitä edellisessäkin. Mutta kun mä koitan kuulostaa hirveän järkevältä, oikeasti tää on vaan itsensä toistamista, eikä niinkään, mutta joo, aloitetaan peli. Siinä samalla mä voin selostaa tässä jotain turhan päiväsyyksiä, mitä mä nyt tässä onkin selostanut hiusten leikkuusta ynnä muusta. Ja nää on jotain uusia juttuja, Jep. koska mä en yhtään tiedä tästä. Huomaa, että me päivitettiin tuossa aluksi. Siis, Sofiahan on jo pitkään käynyt meillä pelailemassa tätä ja läpässyt mulle tasoja ynnä muuta, mutta nyt se näyttää kyllä aika avuttomalta. Mä en oo pelannut pitkään aikaan, joten kestää pikkuhetki. Joo. No kyllä sä siihen vielä sopeudut jotain. Niin, jotain semmoista. Jep. Mä en yhtään osannut tätä. Joo. Ja siis mehän mietittiin pelata jotain tyyliin Subway Surfia, mutta sitä te ette varmaan jaksaisi katsoa, kun se on jo niin yleinen peli, että jokainenhan sen tietää. Mutta joo, siis tää Minion Rush on hyvä peli, paitsi silloin kun tulee jotain haastavaa, eli melkein aina. Ainakin minulle jutut on haastavia ja näin. Ja tää kuvauskulma, se saattaa vaihdella aika pirusti, kun mä oon kuvaajana. Että sitä ei ainakaan tarvitse sitten teidän ihmetellä. Ja siis mä muistan hyvin, kun me tehtiin toi eka pelivideo, se on se Paper Monster. Niin mä muistan hyvin, kun video oli purkissa, niin me huokastiin hirveän syvään, niin kuin, että finally, ja se meni yllättävän hyvin. Ainoa mikä mua häiritsee, mähän en siis kuulosta yhtään samalta kuin miltä videoissa. Että teidän ei tarvitse ihmetellä, kuinka mun ääni on jotenkin hirveän tunkkanen. Ei, se ei ole sitä, vaan puhelimessa, siis ääniviesteissä ja kaikissa se kuulostaa tommoselta todella omituiselta, että sitä teidän ei tarvitse sitten ihmetellä, että onko tuolla joku hirveä nuha tai nuha-influenssa ynnä muuta. Ei. Koneet vaan muokkaa mun äänestä todella tunkkasen. Ja kuten huomaatte, mä selostan tässä taas jotain omiani. Ja se nyt ei varmaan ole mikään ihme, kun on minusta kyse. Mä tykkään puhua. Ja mustahan on siis äärettömän tylsää katsoa pelivideoita, joissa ei puhuta niinku yhtään. Niin mä koitan tässä nyt selostella kaikkea aika turhan päiväistä, mutta... Ja siis mehän pelataan tällä mun tabletilla, että se ei oo mikään kovin mahtava tää näkymä, kun pelataan, mutta... Yritetään kumminkin, kun ei oo kunnon toimivaa konetta. Näin Sofialla olisi, mutta arvatkaa vaan, saako se tuoda sitä tänne. Mutta joku kerta, kun me mennään sinne, niin saattaa ehkä käydäkin silleen, että tulee video, joka on pelattu koneella, ei mitään hajua. Inputtikua. Hirveän nuhainen nyt. Ja nää on siis semmosia ihan vammaisia pelejä. Nyt me vaihdetaan pelaajaa. Joo. Mähän en siis pääse läheskään yhtä pitkälle kuin Sofia, mutta always can try. Aina voi yrittää. Ja niinku... Mitä mä nyt teen? Pain tuossa replay. Joo. Siis kelatkaa, tää on mun tabletti, enkä mä edes osaa pelata pelejä, joita sillä on. Että mä oon kyllä niin. No siis se Paper Monster, sehän me ladattiin vasta ihan äskettäin, kun me haluttiin joku hyvä peli mitä pelata. Joo, mä arvasin, että ei tää tuu päättyy hyvin, kun mä oon pelaamassa. Ja sit sulle jää vielä yksi kerta, joten... Ja sen jälkeen tää video loppuu. Jep. Sen jälkeen tää on sitten ohi tämä pelituokio. Ja mehän siis kuvataan näitä vähän niinku putkeen, ettei me kuvata niinku, että yhtä per viikonloppu, että on jotain varallekin sitten, jos ei pystykään kuvaamaan. Niin.
Ja kommentoikaa, mitä vois pelata. Jep, me halutaan tietää vähän teidän mielipiteitä. Joo, mä oon kyllä mestari näissä. Ja tää video loppuu tähän, koska ei ole enempää eläimiä. Joo, siis kommentteja alas, kunhan te vaan eka katsotte näitä meidän videoita. Suositelkaa kavereille ja kaikille ihan senkin takia, että on todella huvittavaa katsoa, kun Annika pelaa. Siis ihan senkin takia voi siis, kunhan me saadaan likejä ja kommentteja ynnä muuta, mutta ei mielellään mitään kovin kielteistä. Eli tässä olen sitten minä, en koskaan onnistu kuvauksissa, että älkää ihmetelkö, jos tää kuvakulma näyttää naurettavalta. Ja tossa on Sofia, ja mahtavien ilmeitten sakkaa, että no, kommentteja alas, ei mitään kovin kielteistä, semmoista ihan paskoja pelaajia, vaan jotain niinku suht rakentavaa. Niin ja kauheita seikkailupelejä ja tämmösiä. Ja siis tehän saatte kommentoida alas, että kuinka Annika on hassu ynnä muuta, koska mä tiedän, mä olen. Ja muahan ei siis loukkaa, jos te laitatte, että Annika on surkea pelaaja. Se ei ole minulle yllätys. Mutta joo. Ja tää video loppuu tähän. Moikka! Bye bye!